Kiitoksia Pekka. Tällä viikolla on vietetty robottiviikkoa ja näistä roboteistahan tulee ainakin itselleni mieleen tällaiset Hollywood-elokuvat ja kolisevat robotit, jotka hyökkäävät ihmisiä vastaan, mutta ne ovat paljon muuta kuin näistä Skifi-leffoista tutut hahmot. Oikein hyvää huomenta ja tervetuloa Turun kauppakorkeakoulun tulevaisuuden tutkimuskeskuksesta dosentti Jari Kaivoja ja Opus Capital Groupin varatoimitusjohtaja Petri Karjalainen. Niin, taustalla on tällainen kuva roboteista. Kuinka pitkällä ollaan niin kuin tästä visiosta, että nämä ovat yhdenlaisia robotteja? No, kyllä mä luulen, että me ollaan nyt ohitettu tämä teollisuusrobotiikan kultakausivaihe ja nyt ollaan siirtymässä palvelurobotiikan aikakauteen ja ehkä myös osittain myös henkilökohtaisen robotiikan aikakauteen. Kirjoitat paljon tällaista ubiikki-yhteiskunnasta, että on ollut tietoyhteiskunta ja nyt siirrytään tällaiseen ubiikki-yhteiskuntaan. Mitä tämä ubiikki-yhteiskunta on? No, se on tällaista joka paikan teknologiaa, arjen teknologiaa, kaikkialla läsnä olevaa teknologista sovellutusta ja yhä enemmän se tarkoittaa myös älykkyyttä arjessa. Ehkä näin voidaan tiivistää se asia. Miten älykäs meidän arki on tänään? Joo, sitä kun miettii omaa elämäänsä ja kokemusta, niin kun vaalla käyn, se menee jo tällä hetkellä internettiin. Kun ajan polkupyörällä kotona, siis trainerillä kotona, niin sehän on jo kytketty internettiin. Että tavallaan tämmöinen automaatio ja internettiin kytkeminen on tapahtunut aivan varkain. Tämä robotti tässä taustalla ei ole ehkä sellainen, mitä itse ajattelen robotista, että se robotti, joka mulla kotona on, se siivoaa siellä, ajaa pölyt pois lattialta ja niin edelleen, mutta töissä se on enemmän se robotti meille tavallaan ihmisen avustaja, joka auttaa siinä tietokoneen näppäimistön käyttämisessä, hiiren käyttämisessä ja ruudun tulkitsemisessa. Silloin puhutaan ohjelmistoroboteista ja ohjelmistorobotiikasta, joka on tällä hetkellä ehkä se kuumin juttu ja kovin juttu tässä markkinoilla. Niin monelle on nämä mielikuvat robottikäsivarsista, jotka rakentavat autoja liukuhihnalla, mutta mitä nämä ohjelmistorobotit tekevät? Ohjelmistorobotin voi kuvitella vaikka robottina tai työkaverina, joka auttaa käyttämään sitä näppäimistöä tehokkaammin, poistaa niitä rutiiniomaisia tehtäviä, mitä ihminen aiemmin on tehnyt, ja tekee samalla siitä työstä mielekkäämpää, haastavampaa, mielekkäämpää ja sitä kautta motivoivampaa. Me tehdään paljon taloushallinnon työtä tässä meidän yhtiössä. Taloushallinnon työ on esimerkiksi yksi sellaisista ammateista, jota katsotaan, että seuraavien vuosikymmenien aikana noin 94% siitä taloushallinnon työstä voidaan tavalla tai toisella automatisoida. Kun taas toimittajan työstä niin vain 11% on automatisoitavissa. Niin, kuinka paljon tällaista löysää työtä? Tässä kun valtion talous on kuralla ja etsitään säästökohteita, niin onko tätä kautta löydettävissä sitten ihan taloudellista hyötyä? Ilman muuta, että tässä erityisen tärkeää olisi miettiä tätä hyvinvointipalvelualuetta, että esimerkiksi sote-uudistusta ei kannattaisi tehdä ilman harkittua robottistrategiaa Suomessa mielestäni. Ja siihen täytyisi oikeasti panostaa nyt tällä hetkellä ja varmaan tullaan panostamaankin yhä enemmässä väärin, mutta se on ainakin semmoinen yksi alue, missä täytyy tarkkaan suunnitella ja miettiä sitä suomalaista strategiaa. Paljon on puhuttu sotesta, mutta ikinä sana robotiikka ei ole tullut esille näissä keskusteluissa. Mitä tämä siis käytännössä voi olla, kun mietitään sote-uudistusta robotiikan näkökulmasta? Mun käsittääkseni Suomen bruttokansantuotteesta noin 15% tulee teollisuudesta, loppu tulee palvelusektorilta ja tietotyöstä. Ja tietotyön robotisoiminen. Tietysti osa sote-uudistusta voi olla hoivarobotiikka, josta on meillä paljon uusia lähtöjä täällä Suomessakin, mutta sitten sen tietotyöosuuden robotisoiminen on varmaan semmoinen asia, jota nyt tällä hetkellä ei ole mietitty laajassa mittakaavassa niin yrityksissä kuin myöskään julkishallinnossa. Mutta minusta meillä Suomessa olisi aivan upea paikka tällä hetkellä meidän geeniperimän takia. Meillä on paljon korkean teknologian yhtiöitä täällä, paljon ohjelmisto-osaamista. Meillä olisi hyvä paikka lähteä myös kansallisesti kehittämään tästä uutta kilpailukykyä. Juuri näin, että jos halutaan todella tuottavuutta ja tehokkuutta parantaa Suomessa ja myös taata, että meillä on myös teollisuuttakin Suomessa tulevaisuudessa, niin meidän täytyy oikeasti ottaa vakavasti tämä robotiikka-alue ja panostaa keinoälytutkimukseen, automaatiotutkimukseen, myös tämmöiseen
palveludesigniin suhteessa tähän robotiikka-ilmiöön, koska yhteiskunnan palvelurakenteet tulee olemaan tyystin erilaiset, mitä nykyiset yhteiskunnan rakenteet ovat. Ja siinä mielessä meidän täytyy tarkkaan miettiä, että minkälaiset palvelurakenteet me halutaan. Ja jos puhutaan sote-uudistuksesta ja hyvinvointivaltiomallista, niin se ei tule onnistumaan ilman tämän tyyppistä osaamista. Ja mun mielestä ei pelkästään suomalainen yhteiskunta, vaan maailmassa useimmat valtiot on siirtymässä tämmöiseen. Sä puhut ehkä ubiikkiyhteiskunnasta, mä puhun mieluummin automaatioyhteiskunnasta. Se on käytännössä sama asia. Yksinkertaisempi termi. Ja sen vaikutus arvioidaan olevan noin 20-30% meidän työpaikoista, jotka tulee muuttumaan. Samalla tavalla kuin aikoinaan siirryttiin maataloudesta tai maatilalta tehtaaseen kaupunkiin, niin samanlainen muutos on tässä tietotyössä käynnissä lähivuosina. Eli mitkä työpaikat on liipasimella tällä hetkellä tämän takia? Tuossa jo kerroinkin, että toimittajien ei tarvitse olla huolissaan, että se on vain se 11% siellä. Sitten, mutta jos on taloushallinnossa, niin kuin meidän ihmisistä puolet meidän henkilökunnasta on taloushallinnon töissä, niin kyllä siellä arvioidaan tosiaan, että 94% siitä tekemisestä voidaan automatisoida. Kaikki sellainen työ, joka on sääntöpohjasta. Tästä on, jos aihe kiinnostaa, niin tästä on olemassa semmoinen Oxford University vuodelta 2013 tekemä tutkimus, joka listaa 702 ammattiryhmää ja sen todennäköisyyden, millä työtä voi automatisoida. Mutta synnyttääkö tämä myös uutta työtä sitten? Ehdottomasti. Kyllä ehdottomasti, ja nyt mun mielestä yksi sellainen avainkysymys on, että miten meidän perusammattikoulutusta, peruskorkeampaa koulutusta ja kaikkea muuta aikuiskoulutusta kehitetään sillä tavalla, että tämä robotiikka-asia tulee siellä huomioiduksi. Ja itse näen, että robotti ja ihminen voi olla erittäin tehokas tiimi yhdessä. Millä tavalla? Sillä tavalla, että robotti tekee ne rutiininomaiset työt ja sitten ihminen jatkaa siitä tuottaen sitä huippulaatua, huipputuottavuutta. Tämä on se, minkä pitäisi pyrkiä ihan strategisilla toimenpiteillä. Että luodaan sellaisia huipputehokkaita osaajia, tiimejä, joissa osa on automaatiota, osa on robotiikkaa, osa on keinoälysovelluksia, mutta ihminen, siihen tarvitaan sitten kuitenkin tekemään sitä tuotetta tai palvelua viime kädessä. Ja yhä tärkeämpi asia ihmisille on just tämmöinen luova panos ja sen osaamisen kehittäminen. Ihminen lisää siihen lisäarvoa joka tapauksessa jatkossakin, oli kyse mistä tahansa robotiikasta. Että tämä pitäisi mun mielestä nostaa esille koko koulutusjärjestelmässä, että tällä tavalla sitä tuottavuutta voidaan parantaa ja saadaan meidän vienti vetämään ja teollisuus menestymään, jos me tähän oikeasti keskitytään. Eli robotit vaan rohkeasti ihmisen parhaaksi ystäväksi. Kyllä. Sillä. Kiitoksia paljon haastattelusta. Voiko muuten roboteille opettaa sisukkuutta? Nyt me mennään jo tekoälyn puolelle ja tämä olisikin mielenkiintoinen seuraava keskustelu. Ihan kohta tavataan sisututkija. Kiitos.